enkkysanoja. Joulu on taas kattilat aina puuroa. Okei. Mulle saapui jouluajoissa, koska Essence halusi lähettää mulle niiden PR-paketin. Kattokaa tätä, tää on upea. Avataan tää ja katsotaan mitä täällä on. Ja niinku tois joulukalenteri. Täällä on niinku tämmöset luukut. Oh my god. Okei, mitä täällä on? Eikö täällä ole kirjettä? Eikö täällä ole kirjettä? I'm so humble. Silleen, mä halusin lukea sen kirjeen, mikä täällä on sisällä. Please. We all know the truth. Mutta mä arvostan sitä, jos PR-paketeissa on käsin kirjoitettu kirja ja sit se lukee hei, se on niinku oikeesti mua varten. Minua varten, oikeesti shut the fuck up, shut the fuck up. Täällä on pelipaikka. Laitetaanko tää päälle? Totta kai me laitetaan. Hetki. Mä en halua vaikuttaa siltä, että mä olisin niinku kiittämätön, mut niinku mistä mä pidän tätä? Jatketaan. Sitten on tämmönen bagi. Ja tää on varmaan niinku... Mä en tiedä. Täällä on sukat. Tää on pari, mutta niinku eriväriset. Näette kyllä. Te ette sukeita oikeesti. Zipit. Vesipullo. Tää on vielä tämmönen termospullo. Nyt avataan nää lukut. Plumpness just one spray away. Joulu on taas kattilat täynnä puuroa. Hydrating Dewy Spray. Mä rakastan Dewy Sprayta. Mun setting sprayt on aina Dewy setting sprayta. Koska mä käytän niin paljon puuteria. Sit kun laittaa Dewy setting sprayta, sit kaikki puuteri vaan sulaa ihoon. Ja sit iho näyttää upealta. Oh, mikä tuoksuu roikkolta, tuoksuu upealta. Love it, kiitos. Tarvitsen. Next. Are you blushing? Vaikka mä oisin blushing, niin se ei näy, koska mä oon niin paljon meikkiä. Tips. Are you blushing? Oh, mikä sävy? Oh my god, tää on niin pinkki. Mä rakastan poskipunaa. Oikeesti kun sä laitat paljon poskipunaa, paljon bronzeria. Näyttää niin hyvältä. Sitten, girl, you glow. Täällä on highlighteri. Tiedät, se niin on. Mä vaan saan tällaisia juttuja. For free. Se on uskomatonta. No niin, upee. Highlighteri, inner corners, nenän päähän. Love it. Sitten vielä viimeinen pinkistä puolesta. Plumpest of them all. Onko täällä joku huulijuttu? Ei. Primer. Smoothing primer. Hydrating and plumping. Tätä mä en nyt kokeilla. Oikeesti, mitä juttuja? Siis nää on kaikki tämmösiä, mitä mä käytän. Tää on tietysti tosi pinkki. Voi olla vähän jännittävä. Mutta jos tää on liian pinkki, niin mä annan teillekin mun kaverille. Oikeesti. Ja toinen puoli nyt on jouluaatto. Koska joulu on taas. Hoping, wishing, praying, spraying. Eli tääkin on joku setting spray. Oh my god. Mä käytän tosi paljon setting sprayta, joten nää tulee ehdottomasti käyttöön. Oikeesti laitan silleen puoli purkkiä kerrallaan. Ei kai. Jelly Grip Refreshing Aloe Spray. Nyt tähän tulee tätä pinkkiä, kun mulla on tätä pinkkiä kädessä. Sitten Short King. Mitä täällä on? Mulla ei mitään hajua. Under Eye Primer Stick. Okei, eli ettei niinku peite voida riissaa. Onks tää niinku sitä varten? Ja on pehmeä koostumus. Mä en oo ennen kokeillut Under Eye Primeria. Sitten Iconic, eli joku silmätuote. Ei, kuulituote. Oikeesti niin. Eyeshadow Primer. En oo ikinä käyttänyt. Enkä mä kyllä käytä silleen kauheasti eyeshadowtakaan. Anteeksi tää English. Nyt joku tulee. Mitä käyttänyt paljon enkkysanoja? Koska mä haluun oikeesti. Koska tää on mun video. Ja mä päätän, mitä mä sanon tässä. Sä voit scrollata pois. Heippa. Ylivihanen, come on, ei oo hätää. Tää näyttää niinku huuli tämmöseltä. Testiin. Sitten vielä viimeinen joulukalenterin luukku. Mä rakastan tätä, että niitä tuotteita ei näe heti. Mä otan niinku monta yllätystä. Time for your prime time. Täällä on primer. Jelly Grip Hydrating Primer. Okei. Muistuttaa tosi paljon sitä yksinomaan. Muistuttaa koostumukselta. Katsotaan. Joo. Okei. Oikeesti kiitos Essence. Tää on ihan crazy. Ihana panostus tähän PR-pakettiin. Ja mä en ota itsestäänselvyytenä, että mä saan näitä PR-paketteja. Tää on upea. Kiitos.